vastaan nainen kamppailu. Ja voimannostossahan Claudia menestynyt, napsinut ihan mestaruksia ja Pullis lähtee hirveällä temmolla. Claudia käy siellä kanveesilla jo ensimmäistä kertaa. Nyt on räväkkä alku puoli ja toisi. Claudia hakee tällä hetkellä jäykällä leualla kovia koukkuja. Nyt Claudiakin pitää muistaa suojella. Mikä startti. Ja nyt Pullis vetää koukkuja. Miten tulee käymään tämä sekasarjan mestaruustittelikamppailu suhteen ja missä vaiheessa vyöt sitten laitetaan. Jälleen Pullis osuu ja Claudia vetää laajakaarisia lyöntejä. Nyt on loidimeininkiä. Nyt on todellakin tannertömiseen. Täysin ennennäkemätön kamppailu. Nyt Pulliksen pitää pitää suojaus ylhäällä, jos meinaa Claudia vastaan. Claudia vastaan pärjätä. Ja nyt Claudia kädet ylös, kovia lyöntejä. Pullis on vähän takakenossa, näyttää siellä kieltäkin jo joukkoon. Ja Claudiahan on sanonut, että tänään tulee kinnasta suuhun. Pullis vähän keventää ja ja nyt Pullis pääsee osumaan Claudiaa. Ja nyt taas ollaan hyvässä nyrkkeilyasennossa ja Pullis hakee oikealla koukulla. Se menee 30 senttiä ohi, Claudia väistää sen. Ensimmäinen reilu minuutti on riudottu ja nyt näyttää siltä, että Pulliksen treenipaikka, eräs irlantilainen ravitsemusliike, se on tehnyt tehtävänsä, mutta vielä Pullis jaksaa painaa. Kyllä. Ja Claudia vetää laajakarisia koukkuja. Sieltä häneltä vasen koukku ja nyt päättäväisesti kohti Pullista ja vasen. Ja nyt taas voiputaan ja vaavutaan ja kovia koukkuja. Tuntuu siltä, että molemmat osuvat. Ja nyt lyödään ristiin. Täällä yleisö osittain nousee jo seisomaan tuolla ylähyllyllä. Jännittävää tilanne ja voisi sanoa, että nyt Loidi tyrmäys roikkuu ilmassa. Kyllä, nyt on tyrmäyksen makua. 13 sekuntia ensimmäistä erää jäljellä. 10 sekuntia jäljellä. Nyt täytyy Claudia, onko Claudia ihan kujalla? Tällä hetkellä hammas syötty osittain pois suusta. Pullis tuulettelee. Muutama sekunti jäljellä. Ja kongi kumahtaa. Molemmat ottelijat. Ja tässä nähdään näitä hidastuskuvia. Siinä ensimmäistä kertaa Claudia vähän horjattaa. Sitten pääsee osumaan koukulla. Pulliksella on kyllä leukaa, umpiluuta tai sementtiä ja Claudia aika avonaisesti pitää tota leukaa pystyssä. Et ehkä nyt vähän käsiä ylemmäs. Claudiallahan on voimannostosta ihan arvokisa mitalleja. Eli toinen erä, second round. Toinen erä tätä jännitysnäytelmää lähtee liikkeelle ja Pullis aloittaa heti tyylillä ja uskollisesti on vähän tommonen switch-ottelija, eli välillä ottelee vasurina, välillä oikeakätisenä ja Claudia edelleen leuka pystyssä takakenossa ja nyt lyönnistä Pullis menee kanveesiin ja sääntöjen mukaan tuomari tekee aivan oikein, siellä lasketaan numeroita. 1-8 pysäytetään, Pullis pystyy jatkamaan, siinä Claudia kova koukku osuu ja Pullis kävi kanveesilla ja nyt Pullis lähtee hyökkäämään. Hän osuu puolestaan Claudia ja Claudia kauhaa sieltä. Nyt tippuu hammassuojat. Ja tuomari on siinä välissä. Mut kyllä nuo Pulliksen lyönnit on kanssa pahoja. Välillä näyttää siltä, että Claudiakin tossa horjuu. Ja nähdään, ja ei pelkää ristiinlyönnin riskiä ollenkaan, vaan on valmis kamppailemaan tarjoaa sen mahdollisuuden. Kyllä, ja nyt laitetaan jälleen kello käyntiin. Ja Pullis vähän siinä selittääkin matkan varrella jotain. Nyt hän ottaa tuolta tosi matalalta, kerää edelleen voimia ja sieltä lähtee Pullis hyökkäämään. Ja sutena kimppuu. Nyt hän huomaa, että pääsee osumaan Claudia ja Claudia vetää myös kovia lyöntejä ja näin. Sitomisesta huomauttaa tuomari. Ja Pullis tulee kimppuun. Nyt onko Claudia köysissä? Hän näyttää, että ei enää. No mas! Claudia näyttää, että nyt on siinä kunnossa, että ei pysty enää jatkamaan. Ja mitä vielä? Mies suoraan Tallinnasta tulee tuulettaa. Ja tämän sekasarjan 1-1 mestaruuskamppailun uusi tittelihaltija on Pullis. Kyllä! Historiallisen mies vastaan nainen sekasarjan mestaruusottelun. Ja sitä kautta sekasarjan mestaruustittelin on voittanut toisessa erässä ajassa 1.21.